Copilot Chat for Web ei ole suoranaisesti maksullisen Microsoft 365 Copilotin osa, vaan se on ilmainen työkalu, jota organisaatio pystyy käyttämään Edge-selaimessa. Tässä mulla on Edge-selain auki ja mulla on tässä tämä avattu jo valmiiksi tämä Copilot Chatti. Ja kuten huomataan, niin tuossa myöskin tuommoinen kilpi näkyy, mikä tarkoittaa, että mä olen tähän selaimen kirjoittanut organisaatiotunnuksella, joten ne kaikki tiedot suojataan, mitä mä tähän kirjoitan. Ja tämä toimii hyvin tyypillisesti tämmöisenä niin kuin generatiivisen AI:n tyyppistä, joka mä voin keskustella tämän Copilot Chat for Webin kanssa. Eli, ja toisin kuin Copilot Chat for Work, mikä sitten taas puolestaan toimii siellä Microsoft 365 puolella, mä voin keskustella mun tiedosta ja sähköpostia ja muuta kanssa, niin tämä nyt on sitten enemmänkin tämmöinen web-puolen työkalu. Ja samalla tavalla tämä web oli siis ilmainen ja se work-puoli on sitten totta kai sitten maksullinen. Mutta kokeillaan sitten web-puolta tästä ja sanotaan tähän, että kysytään tämä joku kysymys, että niin, mitkä ovat maailman 5 isointa kaupunkia vaikka? Ja noin. Ja tässä siis haetaan ihan julkiverkosta tämä tieto, ja sieltä tuli, että Tokio, Delhi, Shanghai, kyllä. Eli totta kai aina kannattaa muistaa tarkistaa tiedot, mitä AI antaa, mutta kyllä mä sanoisin, että tämä on kyllä niin kuin hyvin lähelle kyllä niin kuin oikein. Eli voidaan niin kuin helposti hakea tietoa. Okei, no sitten totta kai, niin kuin, mitä me muutama voidaan tehdä niin kuin tämmöisen perustiedon hakemisen lisäksi, on totta kai se, että me voidaan myöskin vähän jalostaa tätä tietoa vielä eteenpäin. Eli tämä ei ole vain mikään pelkkä hakukone. Sanotaan tähän vaikka, että luo tuloksista taulukko. Taulukossa pitää olla kaupungin nimi, väki, luku ja pinta-ala. Eli mä haluan tämmöisen taulukon, missä on kaupungin nimi, väki, luku ja pinta-ala. Ja nyt saa hakea jälleen kerran tietoja mulle. Ja hetken kuluttua sitten sieltä tulee tämmöinen taulukko, mikä on niin sitten mun pyyntöjen mukaan tehty. No sitten oikeastaan vielä, mitä me muuta nyt voitaisiin tässä tehdä tälle tiedolle, että mä haluaisin tämän vaikkapa CSV-muotoon, eli mä haluaisin se vaan helposti kopioida hiirellä ja vaikkapa niin lisätä vaikkapa johonkin taulukkolaskentaa. Niin, ja kuten huomataan, niin tämä chatti myöskin antaa tähän tämmöisiä jatkokysymysehdotuksia, että mitä mä voisin tästä lähteä etenemään, mutta mä nyt haluan sitten sen CSV-muotoisen taulukon seuraavaksi, niin sanotaan, että luo tuloksista CSV-muoto, jonka voin helposti kopioida liikepöydälle. Ja sieltä me saadaan helposti näistä tiedoista, mitä me äsken haettiin, niin nyt meillä on tässä CSV-muotoinen tiedosto, mikä voisi helposti sitten kopioida ja vaikkapa viedä vaikka seuraavaksi sitten Exceliin vaikkapa sitten jatkotyöstettäväksi. Eli Copilot Chat for Work, for Web, on siis työkalu, mikä on ilmaiseksi käytettävissä, Edge-selaimen lisäosa, minkä kautta me voidaan helposti alkaa käyttämään AI-ominaisuuksia, kysyä asioita, lähteä vaikkapa pallottelemaan jotain ideoita tai vaikkapa pyytää vaikkapa Copilot-chattia vaikkapa luomaan meille vaikka jonkun suunnitelman vaikka jonkun asian pohjalta. Erittäin helppo ja hyvä työkalu, kannattaa tutustua.